room tour. Miltäs tämä näyttää? Tuo porttia. Ovi kiinni, joo. Tämmönen on huone. Täältä löytyy kylpyhuone. Näin. On ja amme. Suihku on hyvä, tommonen sadesuihku ja muuten. Ja täällä on sitten vielä vessa, näin iso vessa erikseen täältä. Ihan on hyvä tämä. Varsinainen huone on täällä. Tämmönen. Ei nyt valtava iso, mutta kaikki tarvittava löytyy. Sänky saisi olla yhtenään, että se on on vaan tuo kaksi erilliset sängyt. Erilliset sängyt siinä. Kahvin keittimet tai veden keitin, mutta saapi sitä kahvia. Täällä on täällä on sitten jääkaappi. Noin nikkästi. Täällä on tämmönen parveke. Tämmönen ihan tilaava parveke. Kolmas tai neljäs kerta. Oh. Lord. Semmonen on se. Täällä on sitten vaatekaappia on täällä ja laatikoita on jo iso kassakaappi tai safe box. Ja tässä on vielä yksi kaappi. Säilytystilaakin on hyvin. Laatikoita on vähän, tuolla on laatikkoja. Tuolla noin TV:tä. Naulakoita. Tämmönen huone on Pulkosta Kanaria. Standard room.